Jon Geitel, Boosti elokuvasta Autot. Joo, vinjoo, kaistan vaihto, hei! Jukka Rasila, Ripa elokuvasta Risto Räppääjä ja Polkupyörävaras. Täälläkö se hätää? Sattuuko tuonne? Ai ai ai. Sattuuko tuonne? Ai ai ai. Niks naks. Arto Nieminen, Sammakko elokuvasta Hanna Hiiri. Televe. Hanna Hiiri ei tykkää kutsut vieraista. Minä haistan hunajaa. Heikki Silvennoinen, Martti elokuvasta Autot. Juu, kyllä mä tiedän. Ootko säkin Martti myös? Juu, kyllä, mäkin tunsin yhden Dariksen. Näytti leikka, olihan kuin kuormuri. Roni Bak. No mutta oikein hyvää päivää katsojat. Mun nimi on Roni Bak ja tervetuloa katsomaan uutta Roni Bak Showta.